Aina sama onnia, että tämä ei koskaan varattu. Niin, ja kukas se siinä on? Hyvänen aika, tänään on mahariski. Vihreä ruusun ritari ja silmukaristin haltija. Joo. Ja siinä sitten 7 päivää lehden lukijain kuva joskus 90-luvulta, missä olen elementissäni. Joo, täällä sitä tulee vietettyä joka aamu. Semmoinen psykoseksuaalisen kehityksen anaalisen vaiheen regressio. Sillä minä nautin siitä, että osaan tuota suolen täyteyttäni hallita. Ja jos tulee jotain vaikeuksia, niin tästä sitten kun vilkasen tänne näin, niin jo. Ja tulee suoli tyhjäksi. Ensin pelastettiin suutari Andersson, sitten pelastettiin paakari Pettersson. Halleluja synneistä pois, pelastusta rumpuni soi.